Kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Todetaan ensin esteilmoitukset. Esteestä on ilmoittaneet valtuutettu Matti Semi ja Paula Pulliainen. Esteilmoitukset hyväksytään. Hyväksytty. Ja varavaltuutetut Matti Semi, Pia Anttila. Pia Anttila paikalla. Paula Pulliainen, Anita Rikalainen läsnä. Ja todetaan sitten läsnäolijat. Niin, paikalla on 43 valtuutettua. Kaupungin valtuusto todetaan valtuutettujen lukumäärään ja kutsumistapaan nähden laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Pöytäkirjan tarkastajiksi esitän tähän kokoukseen valtuutettuja Margareta Tolvanen ja Kati Hynninen. Hyväksytty.